Ulkonakin on siellä yksi. Nyt lakostemies juo marttiniaa. Lakostemiehen pissii. Tuokaa mulle akuankka. Mitä lukee akuankka? Mitä akuankka? Harvinaisen pieni hevonen tulee käymään. Nyt on pakko pelastaa. Suuri ritari tulee. Osallistuvat ne muutkin. Rusinantte. Ihan. Lakostemies. Täysin Hulkvisti. Oi ei. Tipu, tule apuun. Tipu, missä sinä olet? Ei se Tipu, Tipu, missä on puhelit, missä on puhelit? Tipu! Se oli siellä se Tipu. Hyppää Rusinantten selkään ja lähdetään. Pelastamaan maailman taistuvalta. Pylli. hullu auto. Ei! Poliisi tulee! Kuka täällä on poliisi? Ei. Sivulta pitäisi aueta kyllä. Tää on oikeastaan poliisi tää. No niin, lakostemies, pelisi on pelattu. Ei tarvitse aktiviaadakseni. Nyt se menee pois ja toikin menee pois. Tää pidättää lakostemiestä. Sinne perässä voi ottaa.